toiveikas, mutta mä pysyn toimintakykyisenä, koska pystyy näkemään ihan semmoisia realistisia kehityskulkuja, miten maailma voisi mennä parempaan suuntaan ilman, että se edellyttäisi jotain suurta maailmankuvan mullistusta tai ihmisyyden itsensä muuttumista tai jotain vastaavaa tällaista. Toimintatapoja periaatteessa on. Ei me kaikkia vaikeuksia maailmassa voida välttää, kun me ollaan kauhean pitkällä, mutta se niin kuin koko maailman tuhoutuminen tai sellainen hahmoton katastrofi ei ole välttämätön kehityskulku.